Tervehdys, mä olen Pekka Susi ja me asutaan täällä Hämeenlinnan Rengossa ja tarkalleen ottaen Nummenkylässä. Tässä otettiin aika iso projekti työn alle ja nyt kun me sitten päädyttiin siihen, että on aika tätä julkisivua lähteä remppaamaan, niin pohdittiin sitä, että maalattaisiin ja vaihdettaisiin lautoja ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta se kävi varsin haastavaksi todeten se, että 100 vuodessa laudat oli kärsineet aika pahoin ja niin edelleen ja lähdettiin etsimään sitten uutta vaihtoehtoa. Ja kun me kuultiin tästä järkisaneerauksen niin teräspelti vaihtoehdosta, niin me kutsuttiin edustaja paikalle ja katsottiin sitten siellä mallien kanssa ja näiden profiilien kanssa sekä koko se väriskaala. Ja oikeastaan se, mikä vahvisti sitten siitä hankintapäätöstä erittäin paljon, oli se yhtiön vakavaraisuus sekä se, että tuotteena on tuo SSAP eli Ruukin pelti sekä sitten nuo maalit, niin me voidaan olla luottavaisin mieli. Ja sitten takuu oli myös hyvä, työlle 5 vuotta ja sitten materiaali 25 vuotta ja niin edelleen. No ja sitten kun tultiin siihen vaiheeseen, että remontti alkoi itsessään olla lähellä ja alkoi tulla tavaraa pihalle ja miehiä alkoi käydä ja kaikki alkoi tapahtua varsin rivakasti sitten. Oikeastaan ihmeteltiinkin vaimon kanssa, että aina oli menty eteenpäin aika paljonkin, kun tultiin kotia. Aina sen rakennustarpeen mukaan, niin täällä oli, voi sanoa, että 2-4 miestä koko ajan tekemässä näitä rakennustöitä. Sitten kun tämä oli valmis, heti olivat yhteydessä, että katsotaan nyt heti saman tien ensimmäisessä vaiheessa, että kaikki on mennyt sovitusti ja suunnitellusti. Että en osaa sanoa muuta kuin, että me ollaan äärimmäisen kiitollisia ja tyytyväisiä. Se, mikä on ollut nyt, kun syksy tuli ja pohdittiin, että mikähän tämän mahdollinen vaikutus niin kuin lämmitykseen on tai noin muuten, niin onhan se selvää, että kun pinnat on nyt laitettu upeasti ja sitten siellä on ilmatila, minkä kautta se hengittää, mutta sellainen niin kuin suora läpituuli, niin kyllä se vaikutti meidän talon. Meillä on vähän hiljaisempaa sisällä ja sitten samaten niin tietysti tuntuu siltä, että meillä on myös lämpöisempää. Että mä sanon, että tämä on kyllä sellainen ratkaisu, mikä on nopea toteuttaa ja siinä saadaan todella hyvä, hieno pinta. Ja yksikään meidän tuttavista, kun ne on tulleet, ne on luulleet, että tämä on lautapintaa ja täytyy sanoa lautapinnalta, että tämä kyllä täysin näyttääkin.